sanoisiko, tasapainoisempaan tilaan kuin missä nyt ollaan. Mä haluaisin puuttua siihen, kun Sundqvist käytti sanaa mössö, missä ollaan eletty. Eikö se ole aika paljon samaa kuin konsensus? Eli että kaikki ovat olleet tekemässä päätöksiä, johon liittyy se, että kukaan ei vastaa mistään. Keltaiset housut. Niin, paitsi mä paitoin sitten. Missä Irma, Irma-mama ja Marja? Missä? Ai, poika. Kuka tulee? Tulee Reiko. No minä tässä vielä. Onko se äitikin? Onko? No ihan voisi kiittää juuri. Pistä takaisin.